Kato, terve! Mitä piipun jyrsäjä? Tänään Pulkkinen Shooting Akademissa otetaan tuntumaa polemiikkiin aina kuumana käyvään keskusteluun Tappio Karvan kalkin käsittelemisestä ampumaradalla. Kaikki tietävät, että olen tottunut panemaan miehenä parastani aina ja joka paikassa. Mutta uskallanko tulla pois äijyyden suojista? Uskallanko ampua omana itsenäni varsinkin sen jälkeen, kun kaverit ovat ampuneet minut suohon 6-0? Tätä pohtiessani huomaan, että olemme lähellä menestyksen taivalta, joka voi aukaista kehon kautta koko valtavan sukseen tulevana koidoksen päivänä. Eli uskallanko suhtautua kehoni lempeämmin? Uskallanko olla sellaisena kuin olen? Tulla pois äijyyden suojista, kuten sanottu, ja samalla tuntea sellaista yhteyttä muihin ihmisiin. Tätä pohtiessani huomaan olevani onnellinen sellaisena kuin olen. Uskallan olla tässä näin ja tuntea kehoni ja tuntea sen elämän, mitä olen sen kanssa taivaltanut läpi suurella menestyksellä. Eli kehopositiivisuus. Hashtag body love. Plätty! Ei! Ohi! Mikä tässä mättää? Pulkki, mitä sä taas taatelet? Kato! Janne, terve! Mitä Jesse James? No mitä tässä? Mitäkäs sun kisa meni? Hävisin kaikki lajit 6-0. Mitä helvetissä on mahdollista? Sanoppa muuta, kato. Sulla oli kaikki mun vehkeet, miksit, konstit oli käytös ja silti se hävisi. Kyllä mä näin tapahtui. Kato, Perettä halasi mun poskeni kuin vanha ystävä. Mä mantrasin, että Helena, Saulin tyttöystävä, tulee kiljuen kuin hanhi etelästä munimaan mun kanssani. Ja sanoin, plätty! Ja ohi. Kyllä. Koponen osui laakista, vaikka sillä oli käytössä vaan Turusen pyssy. Turusen pyssy? Mikä Turusen pyssy? Sellainen suusta ladattava. Ensin laitetaan pikkusen tulitikumateriaa, sitten pikkukiviä ja lopuksi tupakan tumppeja, niin aina tuli osumia. Ei helvatti. Mitä? En mä ole sellaista vehettä nähnyt ikinä. No näin. Sanoppa multa kato. Ootko muuten koskaan laittanut mopedia käyntiin sillä tavalla, että pistät peukalon sytytysjohdan ja tulpan väliin piipuksi? En kuule oo. En ole minäkään. Mutta Koponen laittoi mopedin sillä tavalla käyntiin, vaikka taju meni 6 kertaa minuutissa. Varmasti. Kyllä. Kato, se on niin hyvä sydäminen ystävä. Me ajettiin sitten Saulin kanssa ympyrää sillä aikaa, kun Koponen ui kuutamossa Helenan kanssa kuutamouintia kanotissa, kukkameressä. Nimittäin järvien vedet ovat nykyisin niin sameat. No oli teidän sessiot. Kyllä meillä oli sessiot, sanoppa muuta. Kato, Sauli tuli 2-2, mutta mä sain revanssin ja nyt uusi mantrani on kehopositiivisuus. Kehopositiivisuus? Kyllä, näin on. Hashtag body love, hashtag men over 15, hashtag love your body, hashtag aikuinen mies, blätty! Oi! Hei Pulkkinen, pitäisikö meidän nyt näihin perusasioihin kuitenkin mennä? Ihan mitä tää Suomessa ollaan ja Suomessa tehdään. Kyllä. Käydään. Kyllä, nyt sä oot Janne asian ytimessä. Näin tehdään. Noni Pulkkinen, nyt teet niin kuin minä sanon, jos sulla aina käy rakentamaan tulosta sitä kautta, eikö näin? Kyllä, nyt sä oot Janne asian ytimessä. Laitetaan ne kuulosoivit päähän, mä kerrotan omat. Ja näin tapahtuu. Ja nyt käydään hommi. Ja muistetaan se sen teinien etukeno. Etukeno! Ase poskelle. Ase pois, paljonko vaan kiinnittää pyssyn. Laita kiinni vaan. Ottaa kylmä harjoitteluun muutama, laita ase olalle. Ase olalle! Ja nyt kun se lähtee tuolta poski tiukasti kiinni, hou, pam, se olis osunut. Oisko nyt osunut vai? Aivan satarositte sen varmasti. Kiitti Janne. Tuntui hyvältä. Todella hyvältä. Osuma! Niin oli. Ja hyvä. Kyllä. Jatketaan. Hyvin menee. Jatkaa. Kyllä. Tak, Janne. Kyllä Pulkki, sä oot kone. Toimii. Kylmä. Kyllä. Näin. Oi. Jee.
Vaihtoehto. Näin se homma etenee. Näin se homma etenee, kyllä. Nyt sä oot jäänyt asian ytimeksi. Tak. Osuma. Osuma! Yes. Ja siinä. Yeah. Se oli siinä. Se oli siinä. Ai että mä naun. 500 kiekkoa ja 500 osumaa. No niin, nyt saa Koponen kyytiä. Kohti kisoja. Kyllä, se on menoksi noin. Anni Lenu. Kiitti Janne. Ei mitään. Ciao.